Moro, eli tänään on Ansiointi Insta-ikkunat, ykköslähtö tähän pisteeseen. Kaikki on juoksuhyppyheitoilla. Kaakkoslähtö, täällä on neljöitä ja tuolla on viimeinen piilossa sinne vasempaan alanurkkaan. Kolmoslähtö on kaikista vaikein, täällä on pyöreä kivi sen vasempaan yläreunaan. Nelonen on helppo, täällä näkyy kolmioita ja vasemman reunimaisen kärkeen. Vitoslähtö. Tää on kans hankala hahmottaa aluksi, mutta sitä pitää vaan heittää monta kertaa. Täällä on lehti vasemman kahden lehden tonne juureen. Vähän voi tähtää enemmän vasemmalle, niin ei ehkä äppii tänne reunaan. Sitten on kuutoslähtö, mikä on sillan alta. Jos tästä haluaa heittää nopeesti, niin voi tulla vaan tähän kylkeen ja tähtää tohon. Normi hyppyheitto, ei just hyppyheitto. Ajaa me aika lailla asiansa.